No niin, ja tervetuloa tänne Tekkitin hienoa maailmaan taas pitkästä aikaan. Ollaan täällä meidän omalla serverillä tällä kertaa, koska näin ollaan. Joo, oreita, ei mitään. Joo, homman nimi on semmonen, että mä voin näyttää vähän juttuja. En edes muista itsekään, mitä täällä on tapahtunut. Missähän meillä on latausasema oli? Se on tässä alakerrassa vissiin. Joo, tässä on meidän tämmönen pikkumesta. Ei haittaa, se on ihan makea. Joo, hyvä juttu. Mennään tänne alas. Joo. Viimeksi kun jäätiin, niin... Minkä me jäätiin? Tarvittiin jäädä johonkin tähän näin silleen, että joo, me jäädään tänne tekemään jotain juttuja. Sitten on tullut hirveä vekotin systeemi hässäkin tänne näin. Alright. Ja tässä on muuten creeperi räjähtänyt. Tossa pitäisi olla uraanin tommonen... Mikä tää on? No semmonen kumminkin. Sitä ei pystynyt maseroida. Oliks tää tota... Joo, tää on furnace. Silver. Sitä ei tarvinnut edes. Joo. Koalit menee suoraan tonne noin. Joo, okei. Okay. Näin se meni. Mä voin selittää, mikä tää on. Tää homma tässä näin. Elikkä tää on semmonen automaattinen... Orejen tämmönen... Niinku... Semmonen laitosjuttu. Se oli hyvin selitetty. Alright, ei mitään. Tossa noin... Tarvii olla... Pipea. Miksi meillä ei ole pipea siinä? Koska sen räjäytti creeperi pois. Käydäs katsoa, onko meillä pipea täällä yläkerrassa. Hitsi, kun en muista tota... Miten toi meni noin? Jutskat täällä päin maailmaa. Täällä on pipea. Hetki, pisken kamaa pois tässä mun... Cobblestone, helvetti, mä en tarvii niitä. Oikin pois, joo hyvä, kiitos. No minä sinne mennään näin. Okei. Okay. Otamme tommoista Cobblestone Transport pipea. Ja sitten otetaan tästä tommonen timanttipipe, kiitos. Sitten tota... Meidän teleport-pipit on jossain piilossa. Joo, meillä on muuten Ender Pearlejakin. Niillä voidaan tehdä jotain siistiä joskus, jos tarvii tehdä. Mutta nyt ei tehdä. Okei. Konduktiivipipe on siinä jonkun verran. Siinäkin aika paljon. Pistää toi tonne. Noin, kiva. Joo. No pistään tonne noin. Alright. Joo, kokeillaan. Käydään tähän katto vähän. Tohon noin tulisi varmaan. Eiku tohon tulee, joo, tohon tulee toi. Kaiken järjen mukaan tohon tulee tommonen noin. Tsekataas miten noin mennään tonne noin. Joo, mustaa menee koalit ja... Tänne menee silverit ja tänne menee kultaa ja tänne menee tinat ja tänne menee kopperit ja tänne menee ironit. Noin. Tota noin. Mä vaan mietin, että jos noi tulee tota... Noi uraanit tuota noin, niin... Pitikö meidän ne suoraan pistää tonne vaan menemään? Vai menikö ne ton laitteen kautta tosta noin? Kyllä siinä ainakin on laitteelle tommonen piuha pistetty, kun en minä muista. Tarvitaan näköjään tota... Tommosta stone-pipea täältä näin, ettei ne yhdisty noin toiset. Tota noin, onkohan meillä semmoista? Kohta on. Missähän mun tossa noin? Noin. Okei. Okay. Käydäs vaan kattoo. Missäs nyt tossa? Viedä sitä mun mining laser tonne latautumaan. Mikä nää sähköt nyt menee? Mikä vie mun sähkö? Ei hitto, ne menee tonne noin. Kiitos.
nämä piuhatkin pitäisi vaihtaa tota tuohon fiberglass-piuhaan. Se on niinku paljon parempaa kuin toi toinen. Joo. Mitenkä tää nyt menee? No antaa sen olla. Indus saa tulla pistää sen kuntoon, mutta anyways. Pistää tota... Hittoo. No vedetään tästä... Hui saatana. Vedetään nyt tälleen näin. Tonne menee sitten uraanit. Mulle uraani ei vissi ole missään. Tonne menee suoraan laatikkoon. Otetaan tosta yksi uraniumi. Sen kyllä voisi pistää tonne. Et se menisi tohon uuniin saman tien, niistä olisi harkkoja, mutta eipä nyt tehdä silleen. Hetkinen, punaiseen. Niin menee tonne. Noin. Elikkä uraanit lähtee tonne päin laatikkoon. Nice. Joo, ja sitten tota... Tuolla on meidän tommonen. Käydäs kattoo. Mikä täällä on homman nimi tällä hetkellä? Täällä on vähän overflowta. Mihinkä nää tota... What? Mikä nää menee? Eiku niin joo, kyllä. Ne menee tota sinne tonne noin. Tossa ei... Eiku joo. Ei mitään. Hämmäsi. Tuolla suoraan ne. Alright. Hetkinen. Noni. Joo, fraction, joo, 11. Mikäs tässä on? 12. Alright. Joo, mennään tonne ylös takaisin. Pitäis mun tehdä tommonen lentosormus. Päästäis vähän nopeammin tonne ylös. No menehän sinne. No. Joo, meillä on... Oh, ei, perisi mulla joku hirveä HC-kirves taas kädessä. Mikä tää on? Ei haittaa. Ei haittaa mitään. Mistä nyt päästään sinne ylös? Jostain. En näe mitään taas. Hirveän pimeätä. Oh, siellä on kissa. Antaa kissa olla siellä. No, mitähän sä nyt vammat sen? Täältä päästään ineen. Joo. Okei, meidän tarvii tehdä tommonen transport pipe. Mitenkäs niitä tehtiin? Katotaas. Transport. Oh. Ei transport, kun teleport pipe. Okei. Item. Joo, item. Ei tollei, sori. Nyt RS tapahtui, noin. Okei, kaksi timanttigearia, sitten yksi glass. Onko meillä yhtään diamond gear? No ei oo, hitsi. Niitäkin pitää sitä. Pärisen menee taas viisi vuotta. Onko siellä kultaa missä? Missä meidän kullat on? Eiks me nyt kultaa? Voi helvetti. No voi ääs. Aivastin kohta. Ai helvetti. No ei oo kultaa. Onko tää kultaa? Joo, täällä on kultaa, vaikka muille jakaa. Ei jaeta kenellekään. Pidetään siellä, niin... Mitä me pitää? Timantin käden. Just on kaksi. Vähän hienoa. No, sittenhän niitä hemmitin putkia. 8 kappaletta. Ai vitsi, joo. Huhhuh, kato kissa tuli tänne. Nyt tuli tätä durppista. Heippa, ei tuu tänne pelleille helvetti. Okei. Vedetään... Tuohon tota yks tommonen teleportti. Tuohon noin.
Ja sen frequency oli vissiin 12, kun se oli. Ja tää pystyy receivaan. Noin. Eikö siitä mene sit kamaa tonne päin, niin mä oon perkeleen kovaa. Okei. Okay. Siinä on täynnä. Mihin nää sähköt oikeesti menee? Kerrotteko se mulle? Mikä sitä käyttää? Vai meneekö ne tohon noin? Mäkään tekee vähän tommoista fiberglass cable. No niin, hemmetin kiva. Jos mä muistan, mitä niitä tehdään. Vissiin Timotin. Joo, ei me tehty silleen niitä. Ei tehdä noika. Nyt pitää katsoa taas. Fiber. Ei. Glass. Tuolla. Glass fiber cable. RS-painen, niin hui hitsi, hirveästi kaikki tarvitaan. Lasi ja redstonea. Tuolla jossain oli redstonea täällä, näin. Hirveästi kamaa kannassa. No niin, kerros vielä vähän kerran. Mites meni? Okei. Tuo tuohon. Noin menee tuohon. Sitten menee tälleen. Kivasti. Tonne noin. Oh yeah, sinne meni hirveästi kaikkea sitten. Siidit pois. Ei tarvita siidejä. Mistä mulla on kivetkin saa? Niin sieltä, sieltä niin. Alright, pistän ne pois. Ei noita. Meinsäs tulla sydänkohtaus. Noin menee sinne niin. Hei, tästä tota... Joo, pistää noita on hirveä sekasi kaikki laatikot tää. Ei haittaa. Joku saa siivon sit joskus, jos jaksaa. Noin. Hakataan tosta toi... Tuo helvetti. Sitten mentiin alas. Alright. Ja täällä on erittäin hyvän näköinen sekamelska. Kaikissa on virtaa. Ei hitto, tää on hyvän näköinen. Ihan hirveä. No ei se mitään. Pistetään tohon tommonen. Joo, nyt se tulee virtaa. Mihinkä ne äsken meni? En tiedä. No johonkin ne meni. Onks meiltä tommonen... On tos. Tohon noin. Tää oli 11. Eikö 11? Joo. Connect pipes 0. Why? Mitä helvettiä? Mitä sä nyt sekoilet? 11. Alright. Ja tää oli 12. 12. Joo. No mennään katsomaan tänne ne taas. Hirveen pimeitä. Siinä on jumpikin. Mennään tästä näin. Antaa se olla siellä. Joo, yri, tule tänne vaan, näin, siitä vaan en mojakkaan näin, makita. Okei, ketä on 12? Connected pipes 0. No, katsotaas, mihin se meni? Tänne. Hui, tupla, noin. Okei, elikkä koska se oli induktuksen pistämänä, niin... Se ei rekisteröinyt sitä meitsille. Pistetään tohon toi poveri vielä. Noin. Ja tää oli 11. Can receive, okei. Okay. Sieltä pitäisi tulla piuhasta poveria, poveris piuhaa. Ja tää lähtee käyntiin. Okei, sieltä tulee kamaa. Tää on... Joo. 12. Pistetään tohon pari tortsia vielä noin. Like so. Ja tää vetää tässä näin hirveetä settiä, joo näin. Sitten mennään katsoa yläkertaa. Onko siellä kaikki toiminnassa, pistetään tänne vähän tommoset tortsia noin. Tää vois tehdä tommoset rappuset. Pitää pistää jätkät hommiin sit kun ne tulee tänne serverille jossain vaiheessa tänään, ehkä huomenna, ensi vuonna. Koska taas täällä joku hullu kissa, saatana hirveetä settiä, ammutas laasari. Hetkinen. Mistä tää vaihtoi sitä... En usko lampuun menee koko mesta paskaksi. Sehän olisi mukavaa. Joo. Siinä kato menee hirveästi kamaa. Mitä helvetti? Onkohan tota noin tälle tehty? Ei hitto, nyt on hirveä meininki. Kaikki nyt menee tänne. Tätä nyt on mietitty loppuun saakka. Minkäs nää excess-paskat menee? Jääkö ne pyörii tähän näin?
Joo, ne hyppää tän pois. This is not good. Not good at all. No tehdään tota tommonen ratkaisu tonne noin, että vedetään tää, että... Ei hitto, tää on hirveä tää hakku. Nyt kyllä mä huijaan vähän se. Otan normaali hakun tuot. En jaksa käydä tekee. Pikäks. Tässä on jotain HC-juttuja tästä tämmöstä level 10 paskaa pistänyt pois tonne. No, otan tämmönen, ei Dark Matter. Otan tämmönen normaali tuolta noin. Joo, menis vähän jännittää. Okei. Okay. Tohon voisi pistää item teleport. Pipin. Noin. Ja siihen pistetään... Pistetään siihen tota... 14. Se ei pysty receivaa. Miksi tää tehty kamaa? Why not work? Loppukset. Happening. Ei suottana, loppuko mut virta? Ei tää nyt voi olla oikeesti tälle, että virta loppu taas. Joo! Mitä fuckia oikeesti? Mikä tota virtaa vie? What the fuck? Mikä oikeesti vie tota virtaa noin paljon, että ei riitä. No siis siellähän on vain tosiaan joku 9 noita solarpaneeleita, mut helvetti. Täälläkään ei oo mitään, mutta kun kissoja, jotka pelleilee täällä näin. Nää ei vie sähköä yhtään. What the hell? Joku nyt liitsaa meidän sähköä ihan täysin. Toi, no heitään pois. Pitsetään tuonne tommonen teleport-pipe. Ei hitto, näin connectaa tohon noin. No ei se nyt onnistu. Pitääks mun... Meneekö nyt mun tohon... Ei onnistu noinkaan, voi ääs. No se pitää tehdä näin. Näin se homma hoituu. Katsotaan tästä toi pois. Siihen tulee hirveä reikä tohon noin. Ei haittaa. Otetaan toi pois. Pistetään teleporttipipe tohon noin ja sitten tohon väliin toi cobblestone transport pipe. Eikä nyt pitäis... Mikä se oli? No... Jumakauta, hirveitä mummoa taas. Siitä niin. Noni, se oli 13, 14. 14, can receive, yes sir. Joo, eli sinne pitäisi mennä kaikki noin turhat muut kamat. Joo. Ja kaikki, mitkä ei mene tonne laitokseen, menee suoraan tosta tonne toiseen paippiin. Ja ne menee sit sinne meidän hienoon kondenseriin. Very cool. Tosta puuttuu muuten tommonen torchi. Mikä ne tekee? Nyt ei oo toi päällä toi. Hieno laitos tossa noin. Onko meillä keppejä? Anna mulle vähän keppiä. Ihana. Ei mitään. Siinä on yksi keppi. Okei. Okay. Noin. Nyt sekin pörheltää siinä vähän. Vähän matkaa eteenpäin. Noin. Joo, kyllä se meidän hieno ydinreaktorivoimalla pitäisi tehdä valmiiksi tonne, että saataisiin se sähkö. Toivotaan, mutta ihan hirveä hyvä setti. Hirveätä vauhtia menee. Mitä järkeä. Sopii mulle. Se on kohta siellä Bedrockissa saakka ja sillä lailla. Ei oo vielä tullut mitään semmoista, mikä niinku meistä tonne näihin laitteisiin. No. Tina Copper. Iron. Joo. Koalit menee siis suoraan tonne, joo. Ai niin, onkohan noin pistetty edes kiinoihin. Jumat suikka, käydä kattoo. Käydäänpä kattoo meidän varastoon. Ohan, mitähän tää tulee? Mä en tiedä. Tohon ei tuu mitään näköjään. Toi pitää vaihtaa toi... Ei hitto, what? Se pitää vetää tosta yläkautta. Hienon näköistä.
Vedetään vähän korkeampaa tuota kattoa pitkin. Pistetään se tohon kattokas. Eiku tosta tulee, mitä hän helvetti? Mihin mä noin pistän? Mihin nää tulee? What? No, noin minä tohon noin. Mitä sieltä tullaan? En tiedä. What? Mitäs tää tulee? Älä pamada! Ihanaa. Alright. Päästäkö tästä? Varmaan jostain täältä. Joo. Okei, tästä tuli. Ironit tulee tosta, no tonne. Ironit. Hetkinen. No ihan sama, en mä jaksa se. Mä oon vähän harmittanut tää satana energiapuola täällä näin. Tää on aika laiskan näköinen. Koal, silver, gold, tin, copper, iron. No mennäänpä yläkertaan. Katsotaan vähän meisinkin. Elikkä tästä pitäisi tulla tota noin. Just ne. Koalit siis tähän näin. Se riittää tommonen pikkunen siihen. Sitten tähän tuli seuraava. Mitähän tähän tuli? Näkyisikö tästä? Mitä sieltä tullaan? Mitä siinä lukee? Silver! Tulee tähän näin. Joo, hyvä. Tässä on laatikko ihan väärinpäin. Onko mun laatikot jossain? Käydä katsoa. Missä on laatikot? Ei mulla ole laatikot. Voi ääs. No ei haittaa. Tähän lisää laatikot. Missä mulla on puut? Ei, onko mun tää laatikot? Käydä katsoa. On täällä 6. Hyvä. Okei, tähän tulee silverit. Joo. Ei mitään. Pistetään sen ylös. Tuolle tosi siististi. Sieltä voi ihmetellä sitten kaikki. Oh, hienoa. Voitaisiin itse asiassa. Joo, se on ihan jees. Sitten tähän tulloo. Kullat. Hetkinen. Oliks tästä tota... Kullat taas mennä suoraan tänne näin. Joo. Vai menikö? En tiedä. Sitten seuraavaa. Mitäs seuraavaa? Tina. Tina Turnerit. Mihin sä menet? Tina, voi tulla tohon noin. Ups. Noi. Se on hienon näköinen. Tohon tarvitaan tommonen... Onks mulla ironi? Ei mun mitään semmoista. Tuolta löytyy. Missäs niitä ois? Onko mun yhtään niitä? No ei sale oo. No ei oo. No, onko mulla rauta? No ei oo. What the fuck? On tuolla, huh. Niin kun toistepäin. Noin. Ne riittää. Sit pistetään ne sinne niin jotenkin, missäs meidän tommonen duala, mihin tosta kylli, näin, kyllikki tuli. Mitä? Joo, kyllikki tuli. Jostain päin maailmaa pistää se tohon noin. Ei tom, mitä? Sinä meet siihen. Jumman kautta, hirvee mummo. Noin, sit vähän väännetään. Noin, ja sieltä kun tulee kamaa, niin menee tonne noin. Suoraan tänne näin, vähän siisti. Okei, mitäs täältä tulee? Täältä tulee kuparia. Mutta te voitte mennä tonne. Sinne niin. Ei kun te menette tänne, jumakaata, hullu meininki.
Nää otetaan pois sit tosta noin. Sit nää menee näin. Pistetään tääkin kattoon päin. Ups, sä et mene siihen. Vitsi, tää on hyvän näkönen. Jumalauta. Mahtavaa, mahtavaa. Hienon näköinen varastomme. Okei, mitäs tässä seuraavasti on? Kukuu. Mitä siellä on? Siinä on ironia. Eli tää on sen viimeinen. Eli ironit meni suoraan vissiin. Joo. Pistän ironit tonne. Onko meillä tommoista Onhan sitä täällä, kun muille jakkaa. Ei mennä tuon reikä, vaan mennä tänne näin. Pistän näin ja... Alright. Tosta noin. Noin, niin ironit menee sinne niin kivasti. On se hienon näköinen taas. Ammattilaiset luo asialla. No siinä on vähän reikänyt. Mahtavaa. Okei, nyt pitäisi kaikkien mennä silleen niin kuin pitääkin. Toivottavasti. Okra. Joo. Sitten vaan pitää ihmetellä tuota meidän energiakriisiä täällä meidän alakerrassa. Että ei tapahdu mitään muuta. Hetkinen, mihinkäs tää menee? Niin, tässä on tää, että... Luuppi tossa, noin, joo, kyllä, kyllä. Nice. Oh, nice, nice. Uraanit meni sinne yhteen laatikkoon ja... homma toimii. Joo. Tota noin. Pitäis se saatana... Pitäis katsoa varmaan, jos ensi jaksossa tehdään tota joku tommonen... No en tiedä, ensi jaksossa. Jossain jaksossa tehdään se meidän ydinreaktorit on valmiiksi. Koska ei noi... Nyt näitä tykkäävän noi meidän aurinkopaneelit tuolla. Niitä vain 9 kappaletta on siellä. Mahtavaa. Oho, sinä et mene siihen. Paikka taas toitos vielä, niin näyttää mukavemmalta. Noin. Ja tohon tarvitaan, ei mitään. Ja sit tohon vielä yksi noin. Okei. Ei mitään, tästä tuli joku 6 tunnin pituinen jakso. Vähän tylsä jakso, ei tapahtunut mitään jännää. Yksi creeperi tuli, pamatti niskaa ja tälleen. Ja kaikennäköis mukavaa tapahtui jossain maailmassa. Joo, energiat loppuu. Ja maailma hajoo. Orrat, nää seuraavassa jaksossa. Ja sillä lailla. Ja moro moro.